Tääkäs on se uusi trukki, mistä te puhuit? Tänne on piilotettu vene! Vissiinkin. Lähittää järvelle sitten. Joo, turbiinivene. Me oltiin pyörimässä tuolla Jyväsmarinalla ja siellä ei tämmösiä laatikoita. Ja tekee hirveen mieli haluttaa ostaa tänne laatikoita. Yhtään tiedä, mitä siellä on sisällä. Täällä on muovipussi sisällä. Muovipussi? Juu, kato nyt. Täällä on jätesäkki. Tarkoittaako se, kun ostettiin sikasäkissä? Aika aika hyvä muovipussi varmaanko. Niin olisiko sillä sikaa sillä muovipussin sisällä? Niin. No niin. Elikkä siinä on ihan kuin jouluna pääsee. Uusin mahdollinen sika repimään. Pati. Tää on kylkimyyrissä valmistaa. Kylkimyyräkö se onkin? Juu. Se ei ollutkaan sika. Siellä oli myyrä. Myyräsäkin. Onpa jännä homma. Saadaanko mennä elementteillä, tiedätkö, näkisikö? Ei oo muuten joulukin kuin tämmöisissä keltaisissa pusseissa. Varmaan, mutta ihan puukkosahalla sai sopia. Mikäs? Täällä on tämmönen, mitä sä haluat polttopuita viedä, kuule. Oho! Niin joo, halonkantotelin. Niin no, kaupan päällä. Mulla on ruoka täällä. Niin, sinä käy kun ostaa sijaan säkissä, niin voi saada vaikka halonkantotelin ekon. Ja jos ei osta mitään, niin mitään ei välttämättä tapahdu. Se on kyllä jännä ajatusleikki, että jos ei osta mitään, niin no, ei välttämättä saa mitään kaupan tekijäitä. Moottorikelkan suksetti. Niin tottu tohon kylkään. Ne on myynyt kaikki, mitä niillä sieltä löytyy. Vesikrossikelkan suksu. Tätäkö se tarkoittaa sen varaston tyhjennyt? Mm. Tää on nyt kaikista jämäpaloa. Katoppa! Tästä on tuo seinä. Semmonen vene siellä oli. Mysteeriusboksissa. Aha, tuli vähän jo likaiseksi, kun menin koskemaan mun rukkasilas. Voi perse. Se on pilalla. Miten kannattaako näitä lastikkoja ottaa tästä enempää? Niin, no joo, ei menisi enempää likaiseksi. Totta. En tiedä miten se imasee sinne veneen potkuriin. Tässä ei ole imevä potkuri, tässä on työntävä potkuri. Aa, eli ei haittaa. Ei, se vaan lepahtaa sulla hieman. Tää nelitahtia niin. Ei, en mä tiedä tuliks tässä, eiks veneen sijasta erikseen perämoottori? Mikä sä unohdit ostaa tää? Mulla on semmonen vanha moottori siellä kyllä. Se käy tähän kiinnikkeisiin. 40 jamaalute. Johnson. Johnson band, big band. Se on kyllä hyvässä linttaasennossa suoraan niin kuin alkaa teippaamaan siitä. Joo, tää on syntynyt tämmönen linttaasennossa. On täällä potpuri valmiina. Onkohan tässä tuorevoitelua jostain kohdasta? Mitä luulet? Hyrys käytetään V-kassa tulille ja tähän käytetään. Niin, pistä käyntiin. Katsotaan kuinka pitkälle joku pingispallo lentää. Sisäänajohan kestää 5 minuuttia. Laita käyntiin ja lukkaa se vaan. Hanahan. Aikaa. Tää oli toinenkin laatikko. Täällä on lisää veneosuutta. Se etuämpäri. Mihin se tulee? En minä tiedä. Saliini sanoo, että tommonen pitää ostaa. Siis eikö tuo ihan tuo taimivakka? Kun ollaan istuttamassa tällä jetillä, niin se voi olla tuossa. Niin. Ei vaan, tää on kuppipenkki. Hitta tätä pysy. Tai itse asiassa triplapenkki. Eikö se tähän? Niin, lasten istui. Niin. Siihen vaan nippusi teillä kiinni. Ja... Aika näppä. Tai keissi kylmää kokista. Kakakakokista. Aika lämmintä muovia.
Tämä lämmittelee. Mikä se oikeesti on? Joku säilytysboksi? Joku säilytysboksi tohon eteen. Mut lähteeköhän toi tosta sitten pois vai mitä ihme? Se on reikää niin, tässä ainakin. Salinilla pitäis semmonen olla tuolla. Täytyy kiivetä kattomaan. Joo. Tää on kyllä kaikki aikojen mysteeri. Eikö niin ole se mikä on tässä aina? Eikö tässä ole ennen? Eikö näissä ole normaalisti ollut tähän? Jotenkin noin se oli varmasti joo. Noin se muuten onkin. Tunget sinne. Onko siinä joku kansi eri? Oh. Noin no se selittää tähän kai. Mätsäis. Niin. Joo, tämä on ratkaistu tämä mysteeri. Jani, tuo ei ole vakion. Ei oo. Eli mennä koppaan aina vakiosparkilla, kun mulla on aina mahtanut keittymättä. Kyllä. Mennään nyt hanaan. Se on siinä. Se on siinä. Semmonen. Eli paljonko sä oot nyt niin kuin sitten ottanut tästä tehoja ulos? 305. Joo. Se on tarkka. Mikä on toi tuohon? Varmaan. Tääkö sekin saatana poratu tuohon? Tää on kyllä hurjaa, kun tämmöseen uuteen veneeseen, niin heti ensimmäisenä pitää ruveta poraamaan tommosella itse poraatuilla ruuveilla. No eihän siitä, niitä tarvi poraata, jos ne itsestään poraatuu. Niin, eikö se oo? No puuruuveilla kuitenkin. Mutta tässä tullaan just siihen, että älä mene tehasta eilen. Ne on tehtaalla tutkinut tätä asiaa ja jos ne olisi ajatellut, että tämä on hyvä juttu, niin se olisi laitettu siihen. No tehtaalta tämä on tullut tämä purkki. Jaa. Sitten ihan sulla on tämä plaanarit puuttuu vielä sieltä. Ei niin, plaanarit. Tämähän menee ihan mettään tämä vehe, jos ei Miten tällä muuten tapahtuu, jos ei tätä ole? Tää ohjaantuu varmaan vähän huonommin. Niin, menisikö se paremmin lintassa? Niin, kun mä kuulin joskus. Ai kuulit? Niin. Okei, se alkaa menee niinku kylkimuun. Niinku sivuluun. Kannattaako niitä? Ei se välttämättä ohjaannutkaan. Kovassa vauhdissa. Tarkempi ajata. Kylkimyyry. Eli onko nyt Leppänen ratkaissut tämä mysteeri? No tässä oli tämmönen kolo ja sitten kun tarpeeksi vaan pieksi, niin kyllä se siihen meni. Eli muovin mentävä reikä. Niin, en tiedä oliko se tehty siihen, mutta hyvin se siihen sopii. Eli nyt se on plaanareita vaille valaamisvehe. Miksei siinä ollut muuten tätä? Se on kato, ne ei ole tehtaalla tiennyt, että mihin se muovipala tulee, se on jäänyt yli niillä. Se on oikeesti. Niin. Kato, täällä on etukonttikin auki. Ei sitä saa enää pois. Niin, siis tohon. Tuohon muovi. Mitä helvettiä? Jaa, mitä meinasit asennella? Sivudiffuusori. Eli plaanarit niinkö merimieskielellä. Jaa. Sieltä olen vielä siihen lähtenyt, että älä mene tehasta eilen. Nämäkin tuli täältä samalta tehtyä. 20 vuotta pitää kelkkailla. Niin. Sitten se oppi, että älä mene ruuvaamaan itse. Se on melkein sillä lailla, että katsot sen laatikosta ulos ja sen jälkeen, kun bensa loppuu, niin vaihat uut. Uudet bensat. Eikö, uuden jeti. Jaa. Sekin on vähän semmoista ruuvaamista, kun alkaa tankkaamaan. Sitten se vähän harmittaa, jos ostaa semmoisen veneen, missä tankki tyhjä. Niin, niitä joskus joutuu 10 ostaa ennen kuin pääsee ajamaan. Mut sama se on sillä ruuvauspuolellakin. Ei sekään mitään ajonautintoa ole, se on. No niin, lähdäpä käymään kirkolla. Unbelievable! Kyllä se ainakin käy. Ja kukkuu. Tää ainakin äsken kävi vielä. Ainakin kävi. Nonni! Ei se nyt ihan hirveen hommasta. No, oliko se sittenkin niin, että niitä ei saa kuivakäydä? Ei niitä saa ikinä. Se on hyvä nyt, että käynnistit kuitenkin. En ikinä omaa käyttäisi. Ei perkele, taas koijattiin yhden veneen. No niin, sieltä vaan. Jabluunaa ja sitten vetää kuule zifter koloria pintaa. Mitä sä siitä sanot? Hyvää tulee. Kuisää sille.
Mä vois pikkusen laitaa. No mullakin ihan vähän. Hyvä. Mä ajattelin, että mä teippaan sen yli se. Mä en oikein hirveesti välitä tästä vauvan kakavärisestä. No teippaa tuo penkkini. Jos sen sais jotenkin muutettua mustaksi. Mä teippaan tän nyt vaan täysin yli tolla, tolla sifterillä. Jäät vaan mastonilla tuolla. Me taas sanot, eikö on melko hyvää jälkeen? On, mä ajattelin sen toisen puolen vetää tolla värikkäällä. Okei. Systeemillä. Mitäs tästä sanoo? No se on kyllä. Eikö tarkoita tätä teippiä tietysti? Ei, kun mä katson tätä työkalua. Joo. Niin. Se on hyvän näköinen. Otetaan kuka mätsikaalista teippiä tää oikein. Oh! Mit? Tästäkään on tullut vallan tommonen taikuri. Juu! Taikuri hiiva! Se asuu Rautakylän tiellä. Näen piipusta, kun savu kohoaa. Ja rypyt häviää. Ai, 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 ai. Tällä lähdetään muuta ryttystä, kato sinun naama. Siihenkö pikkusen lämpää? Aivan oikein. Vai sitten. Niin. Joo. Tosi vähän. Aloitettiin tässä niinku off-recordina tota teippihomma. Ja tuohan oli tuossa tuopala, niin sehän oli tommonen penkivärinen vauvankakkaläjäys. Niin se on nyt tuolla muuttumassa sitten tommoseksi siftereiden sekamelskaksi. Ja tuota pikkuhiljaa siihen niinku me täällä Sparkin teippauspuolella on ruukattu sanoa, että palaa kerrallaan kohti valamista. Niinkö me ollaan ruukattu sanoa? Niin, te puhuitta silloin. Joo, niin se sitten varmaan on. Siihen veettiin tommonen jämäkän kokoinen logo. Joo, joo. Tiedätkäs mikä logo on? No? Se on niitä tunnus. Muista, että sulle tulee rekisterikilpinumero vielä siihen. Sen voi laittaa kuulemme ihan omilla numerotarroilla. Niin voi. Täytyy vähän hakea numerot. Mitkähän mun numerot on? Mä en tiedä. Se on aika saatanan pitkä se liki. Siinä on joku 10 kirjaa. Tässä on. Vetää tänne. Tohon on. Onhan tuossa tilaa. Puhelinnumero vetää siihen. 35. No sullini perhe, miltä näyttelee mun vene? Oikein hieno. On hyvä. Testikuskikin on siellä. Hyvinkö kulkee? Very much nice. Kyllä kiiltelöö, kun on uusi vene, eikä tuommoinen vanha niinku toisilla, jossa on renkaat alla. Isommat tehot ja kaiken maailman säädöt joka suuntaan. Mä en kuule mitään muuta, kun se on niin vanha vene. Kyllä näitä hinnat alkaa malleja ostelis vaikka joka kesä uusi. Ei kuule mitään. Mölinöik. No pihi sticker Pirkalle, turha soitella. Mitä sanot venneistä? Pirun tiukka. Tuleeko siisti teipsunit? No viimeisen päälle. Kehtaa lähteä kalalle. No kyllä. Meinaatko lähteä meidän kanssa kesällä vähän kaloille? Saatan mielellä. Pitäisikö se sun honturakin teipata joku päivä? Joo, mä tilaan nyt ne katteet, niin ruvetaan noniin teippaan. Tuossa. Minkä väriset katteet tullut? Mustat. No niin. Samat kuin Antti. Alright. Sanoisin, että etenee. Tähän voisi vielä vetää tuota shifter coloria ja vettiin toi. Mikä tangon pehmuste toi nyt tossa on toi kikkareni tuolla mustavalkoisella shifterillä, niin sitten ruvettiin miettiä, että pitäisikö nämäkin vetää täältä. Vetään tohonkin nyt pikkusoitusta. Se veneessä niin riittää kyllä teipattava. Koko ajan vaan innostuu, että pitää vähän teipata lisää. Eikä sait. Alkaa muuttuu väri. Mut kyllä sitä varmaan joo maakin. Terve.
Sitten pitäis tehdä veneilynumerot siihen vielä. Täytyy näillä meidän numerotarroilla tekis, mut sit pitää tehdä P. Eikös kolmosesta ja seiskan tuolla tuolla saa tehtyä ihan hyvin P. Kyllä. Tosta vaan leikkaa ton suoraks ja siihen. Joo, kyllä, kyllä. Olisiko ykkönen itse vielä parempi? No en tiiä. Nonni! Siinä on rekkarinumero. Aika hyvin tuli P tosta. Seiskasta ja kolmosesta. No. Minkä sitten sä laittis? Varmaan tonne alas. Ei sitä kukaan vahingossa näe. Siellä on veneilynumero nyt. Ja jees. Numerotarralla onnistuu aika helposti. Kun pääsis vaan vesiin, sulais ne jäät sieltä pirkaan. No niin! Onks sä ihan varma, että sä haluat vielä mennä tonne? Veteen. Joo. On se kyllä houkuttelevan näköinen tämmösenä kesäpäivänä. Nice. Ei kai siinä muuta kuin heittää sen tohon jäälle ja koittaa siitä jotenkin murtaa ton jään, pääsee tonne ulapalle. No just näin. Triksvene. Meinasitko tehdä tempu? Joo. Meekö sä sitäs läpi? Joo. Tässä on 100 kiloa. Pörkele. Koitaanko repiä tuo pulukka sinne? Mikä lahi? No niin. Nyt. 100 kiloa alkoi vaikuttaa. Oikein kesäisen tuntuista touhua. Otetaanko jääpäätä? No niin! Siitä löytyy järvi. Anaa maahan. Morjesta.
Ei näitä jää haittaavan näitä mitenkään muuta kuin että alkaa valittaa sitten jossain vaiheessa, että pakokaasu liian kuuma. Se piippaa pitää. Sitten kun sillä vähän aikaa ajaa, niin se on taas ihan normaali. Kai se leikkaa kiinni. Hyvä taukko, teet kesän siinä. Hehtaaria enemmän kesää. Hyvä! Niin, kyllä me tässä pikkuhiljaa.